Häh? Lokki. Kato, tyyppi lokittamassa. Ei saa. Missä se on? Tuossa. Lokki kiinni. Siiven yli. Sulla on lokki kiinni, perkele. Se on heti haaskana, että hei, nokita. Se on heittä. No voi hitto. Tässä on siis sellainen tilanne, että Norjassa Jäämerellä Harrin ja Arnin kanssa kalassa ja Harrilla on kiinni lokki. Kyllä. No mutta toisaalta kun tommoseen parveen heittää, niin se ole ihmekään. No. Mikäs on paras lokkiresepti? Postaa kommentti alle. Tehdään hyvä. Lokkipata.